Yeah.
Kyllä. Kuitenkin. Läksyluvaa. 77.
menossa siitä alkamatta. En vielä äsken, kun puhuttiin siitä treenaamisesta, kun tärpäsi ottopäivän saada yhdistettyä sitä kuulemaan, mistä asia on puhunut. Ja käsitellä tehtyä, että mä näen tehtyä. Yeah.
kerran saamaan minun kanssa ja sitten ne miehittää. Thank you.
kuka on... Thank you.
24 uusitaan lähdön 19 jälkeen, eli ajetaan nämä muut alkuerät tässä. Ei ole huoltoajan kanssa kiirettä. Lähtö 4 uusitaan siis alkuerän numero 19 jälkeen. Ja mukaan 27 Jukka Suikkari, Hausjärven UASVR Team Vest. Suikkari Lehtinen Anna ottaa kolmas paikka. Jälkiltä siis. Toteuttamista tällä hetkellä.
Thank you.
aika hyvä pelkiä. Yeah.
Ja sitten lähdetään takaa.
ja vaan taso
numero 97. Erkki Hiltunen jatkaa.
Se tuli oikein lieskaa sieltä puskelmään. Appu tulee. Tauko sitä ennen rataa. Leivotaan ajettavaa kunnolla viimeistä rytmiä. Thank you.
Tämä on huono. Tämä ei ole saa finaali. Tämä on kukaan sitä kilpailua.
jäänyt huominen, vai eilinen, vai mikä päivä se nyt onkaan sitten. Elikkä se on Mariinilla sitten. Nimeltäni olen Tapio Eppu Tuominen, Päijät-Hämeen urheiluautoilijoiden perustajan jäsen ja tähän kilpailun johtaja. Muutama sana tästä viimeisestä hetkestä. Radan 40 vuoden historia on tullut päätökseen. Se on yhtä kilpailulähtöä vailla. Voimme tämän viimeisen lähdönkin jälkeen seisoa pystypäin. Ei merkkiä, että tämä harraste olisi tuhoamassa ympäristöä tai jättänyt jälkeä pohjaveteen. Jättänyt jälkeä tähän yhteen Suomen tärkeimmistä pohjavetialueista. Tämä seuraavakin asia on tällä ikävällä hetkellä hyvä kuitenkin muistaa ja tiedostaa. Tämä harraste ei olisi näitä merkkejä jättänyt ympäristöön seuraavienkaan 40 vuoden aikana. Me kaikki moottoriurheilua harrastavat voimme olla jokseenkin ylpeitä siitä, että olemme toimineet vastuullisesti näiden 40 vuoden aikana. Ympäristötietoisuus moottoriurheilussa on tämän 40 vuoden aikana kehittynyt aivan harppauksia, ollaan tietoisia riskeistä ja järjestelyissäkin toimitaan riskejä karttain. Tästä hyvänä merkkinä on se, että Suomessa ei ole ainuttakaan moottorirataa, jossa olisi havaittavissa ympäristön turmeltumista, tai että pohjavesi olisi vaarantunut. Järjestäytynyt moottoriurheilu toimii siis vastuullisesti. Melu on harrasteemme suurin riski ympäristölle kanssa ihmisille. Onneksemme tämä suorituspaikka on muotoutunut soranoton myötä sellaiseksi, että täältä melu ei karkaa niin paljon, että se olisi muodostunut ongelmaksi, riskiksi. On useita urheilulajia, harrasteita, joiden ympäristöpäästöt ovat yhtä suuria tai suurempia kuin rakkaan harrasteemme moottoriurheilun päästöt. Emme siis ole ainoita pahantekijöitä ja sana pahantekijöitä lainausmerkeissä. Tämä suorituspaikka on tuhansien ja taas tuhansien talkootyötuntien tulosta, ei pelkästään radan rakentamisen ja ylläpidon osalta, vaan kilpailun järjestämisenkin osalta. Jokaisena kilpailupäivänä täällä on ahdettanut reilu satapäinen joukko talkoolaisia, tänäänkin liki 200. Unohtaa ei tietenkään sovi kilpailijoita ja yleisöä eikä yhteistyökumppaneitakaan. He ovat rahoittaneet tämän kaiken, mahdollistaneet yhteisen harrasteen. Älkäämme unohtako myöskään maanomistajia, joiden suosiollensa myötävaikutuksella olemme saaneet toimia täällä. Kiitos teille kaikille. Ei mielenosoituksena, ei kapinana, vaan mielipiteemme ilmaisuna kaikelle tälle muistoillekin hiljainen hetki. Päijät-Hämeen urheiluautoilijat. Kiitos Emppu. Nyt se on lähtöä vaille valmis tämän kukonkoivun moottorin radan. Kilpailuhistoria. Yleisen A-finaali ja siihen historialliseen lähtöön tulevat mukaan. Radalta 1 numerolla 8 Manu Juhola, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat, autolasikeskus Fiat. Radalta 2 numerolla 1 Jesse Silvasti, Suonenjoen urheiluautoilijat, Matikainen Motorsport Fiat. Radalta 3, 9 Timo Ruoppa, Blumen urheiluautoilijat, TR Power Fiat. Radalta 4, 3, 9 Niko Tikkinen, Laukaan moottorimiehet, Lattiapinnoinen Fiat. Kolme kierrosta Eppu Tuominen totesi, että nyt mennään. Juhola Silvasti, Ruoppa Tikkinen, ikäsilmoinen Tehmanen, Korhonen kuvaaja. Thank you.
korjaa. Hän on viimeinen ruutulipulle ajanut kuljettaja tällä radalla ja tulee saamaan jokin muisto siitä. Hänellä nimenomaan hän jää historian kirjoihin siinä. Ei hänen omaa näkemykseen tästä, jos ajatellaan, mitä Ruoppa on täällä tehnyt. Kaksi päivää hän on puhuttu ja hehkutettu, että tuolla on se Ruopan paikka, mikä on ristitty. Ja hän näki, että sitä on turhaan ristitty. Sekin tuli vielä ihan oikein sillä tavalla. Se oli niin kuin kaskuun se viimeinen pisara ja viimeinen puolustus. Todella hieno päätös tästä. Ja kerran vielä tosiaan niin teille kaikille rakkaat ihmiset. Suuret, lämpöiset, ihanat kiitokset näistä vuosista. Ja Mari, sulle kiitos ja halaus. Oli ihana kanssasi tehdä tätä kilpailua. Ja toivottavasti nämä samat kuviot meillä silloin tällöin aina jatkuu. Sitten tosiaan toivomus oli se, että ei lähdetä hakemaan niitä trailereita. Sitten kilpailijat tuolta trailerinparkista odotetaan se puoli tuntia. Että yleisö pääsee ensin tuolta parkkipaikoilta purkautumaan, koska kuljettajat kuitenkin joutuvat olemaan vielä täällä, niin ei tuki tästä liikennettä. Ja Maltti on valtiaan poistunut liikenteestä. Ja mä voin vaan todeta sitten, että kiitos vielä kerran. Ja niinhän se on. Viimeinen saavuttaa valo. Se on moi.